Tervetuloa meidän 10 hengen suomalaismiehistön kolmioon. Tässä on meidän Las Palmasista ollaan otettu tällainen mukava kesäloma-asunto meille, jossa meillä on varasto, keittiö ja 12 hengelle majoitustilat. Niin, mennään katsoa sitten peremmälle, miltä talo näyttää. Tervetuloa! Eli jos mennään täältä eteenpäin, niin täällä meidän on meidän viihtyisen keittiö. Täällä valmistetaan koko miehistölle retken aikaan muonitus. Eli meillä on 2 kaasumiestä tässä näin, jossa kaikki lämmin ruoka valmistetaan. Tässä on meidän kaasupullos, millä laitteet toimii. Kaikki on tietysti hiilikuitua, että saadaan talo näyttämään nopeata ja sopivan kevyeltä. Toivottavasti meidän kokit on vähän nyt täällä järjestämässä tavaroita, niin on vähän sekavaa, mutta täällä on meidän tiskialtaat ja panat, mistä saadaan juoksevaa vettä asioiden järjestämiseen. Sivulla näkyy, että missä meidän ruokavarastot on. Eli aika yksinkertaisella, yksitoikkoisella ruokavaliolla mennään, kuiva ruokaa. Kurmea jäädään vähän vähemmälle täällä reissulla. Tästä kun jatketaan eteenpäin, niin täällä on tää meidän meditointihuone, eli WC. Sen verran on luksusta laitettu, että tähän on jälkikäteen rakennettu seinät, tietenkin hiilikuilusta. Saa jokainen vähän omaa rauhaa toimittaa aina tärkeimmät toimenpiteet päivässä. Ovena toimii siis tällainen kanvas. Tästä vielä jos mennään meidän huoneistoon tänne kärkeen, niin täällä meillä löytyy varasto, jossa pidetään meidän purjeet ja köydet ja turvallisuusvälineet, ja lisäksi toisen puolella on sitten meidän kovankilin tekstiiliä, millä sitten toivottavasti selvitään vähän kuvemmissa olosuhteissa. Purjeet meillä on kaiken kaikkiaan 17 mukana, eli 1 iso purje ja 16 keulapurjetta. Niitä sitten olosuhteiden mukaan vaihdellaan tuossa pään päällä olevan luukun kautta. Purjeet painaa todella paljon, niin kuin jopa satoja kiloja, niin vaatii aika paljon raakaa voimaa, mitä tietysti miestä löytyy yli kyllin. Tän oven takana on sitten tällainen sinetöity ilmalaipio, missä jos tapahtuu runkoon joku vahinko, niin 3 tällaista erillistä sinetöityä osastoa sitten pitää veneen pinnalla, tulee jotain runkovaurioa. Sitten tilaa käytetään myös muonituksen varastointitilana. Kaikki seinät on tyylikkään mustaa eli hiilikuitua. Jos ne on maalattu esimerkiksi valkoiseksi tuomaan vähän lisää avaruutta tähän näin, niin siitä olisi tullut 40 kiloa lisäpainoa veneeseen, mikä tietysti halutaan välttää. Siirrytään sitten samalla tuonne toiseen suuntaan, mennään täältä toista kautta niin tutkailemaan meidän majoitustiloja. Tässä on ahtaat välit, tässä on kannelta läpi tulevat sortokölit on näin koteloihin rakennettu. Tässä keskiosassa on tää kölirakenne täällä, me mennään taitteella, niin täältä löytyy tää kölirakenteet. Täällä kannen alla nyt ei kansi auki, mutta meidän moottori ja generaattorit löytyy sieltä. Ja sitten aletaan siirtyä pikkuhiljaa makuuhuoneen puolelle. Valitettavasti heteromiehille on varustettu ainoastaan sinkkusänky, ei pääse tuplapunkkaan. Eli meillä on 6 sänkyä per puoli, jolla tietysti aina miehistö nukkuu tuulen puolella, niin saadaan optimoitua painojakausta veneeseen. Sänkyä pystyy säätämään sitten täällä olevilla lukoilla, niin saadaan miehet pysymään punkassakin, jos keli kovenee. Jatketaan matkaa eteenpäin, niin kannelta läpi tulevat inssiakselit löytyy täältä. Niitä pitää tietysti varoa, ettei ala päätä hakkailemaan niihin. Könkitään eteenpäin, niin täältä löytyy sitten ensinnäkin, tuolla on meidän vähän sähköpääkeskus, täältä löytyy niinku veneen aivot. Tässä on meidän nää makean veden laitteet, joilla merivedestä pystytään tekemään
tekemään makea vettä juomaan ruoanlaittotarkoituksiin. Seuraavaksi täällä on takana meidän navigointikeskus. Eli täällä tehdään sitten kaikki taktiset päätökset, että millä suunnitelmalla mennään ja mihin lähdetään hyökkäämään. Tästä ei ole mitään suoraa yhteyttä tonne kannelle, eli täällä analysoidaan ja sen jälkeen viedään viesti sitten esimerkiksi iPadin avustuksella tonne ruorimiehelle taakse kannelle. Sitten vielä täällä takana on tällainen yksi tila, joka aikoinaan silloin kun tämä vene oli Volvo Ocean Race kilpailussa 2008-2009, niin tämä tila oli mediahuone, jossa editoitiin kuvaa ja tekstiä sitten kilpailutarkoituksiin. Voidaan käydä piivattamassa täällä. Eli tää on tän näköinen tila ja me käytetään tätä tässä kilpailussa sitten varastointitilana ja täällä pystytään muun muassa sitten lataamaan meidän omia sähkölaitteita reissua varten. Tässä kaikissa kauneudessaan meidän oma koti seuraavan 2 viikon aikana, että täällä herrat viihtyy.